Täällä on isoja kalloja lattialla. Mä oon verran Saimaan likiinä 3-4 kuplan trippe. Ohja! Mitä vittu tässä tapahtuu? Ei vittu trippelhuki. Herra Juha Kalloja. Onko sulla, ota Veikko haavivalon? Joo. Me voi haavittaa tonne, ota paino pois. Me en oo ikinä tällä. Me en uskonut, että Saimaassa voi käydä tän toteen, että kupla tärvis kaikki samalta kunnolla. Vittu sulla pettaa oikeesti jalan. Sen perseen oli. Juha, vittu nyt näyttää hyvältä. En mä uskonut aluksi yhtään, kun sä rupesit huutamaan, että on tuplatärkki. Mä rupesin katsomaan, että vittu. Vielä vähän sisäpäin. Vielä. Ohjaa tänne päin omaan. Aina pullista. On tuolla pikku iso. Hyvä lohi on. Mä koitan kääntää taakse. Hyvä kala. Nyt vaan ota tänne. Anna elä ota tänne. Vittu sentään. Vittu näinkö saadaan ajat menee sen, niin tää muistetaan aina eläessämme vittu täällä. Vittu tolleen se on. Vittu se menee ku Denspin saatana. Nyt mä vedän, nyt mä pintaan. Nyt tänne päin vaan vedän. Vapaa pystyy nostaa. Nosta pystyy vapaa. Yes! Vittu! Trippenhuuk! Kato niitä vittu mitä se on! Trippenhuuk! Vai keväällä lohi puree vittu, siinä sieltä siikajoupit vähän kalaa. No, käännähän ja Kato. lähdetään rantaa Säkkilään.